Onko nyt lyhyitä ytimekkäitä kysymyksiä vielä jaossa? Siellä Jarmo Tiri, ole hyvä. Joo. Kiitos, oli erittäin valaisevia hienoja puheenvuoroja. Pauli, mä en muista sun sukunimeä. Pauli Rautiaiselle mä sanoisin sen, että se on ehkä se tapa, että me ollaan pystytty organisoimaan itsellemme lähelle niin kuin tämmöisiä resursseja, joista me pystytään antamaan niin kuin toisillemme apua ja tukea, ja osa meistä on kouluttautunut myös oikeudellisiin kysymyksiin. Se on ollut hirveän monen kohdalla kyllä itse asiassa niin kuin täysin verrattavissa siihen tilanteeseen, että jos tätä ei olisi tehty, niin samanlaisissa kärsimyksissä me oltaisiin kuin se kaveri, joka kuukauden hakkaa päätä seinään. Eli kyllä itse olen ollut todistamassa monta kertaa sellaisia niin kuin tilanteita, joissa siinä taistelussa esimerkiksi vaikka, no, konkreettisesti vaikka tuntimääristä, niin on kysymys siitä, että jääkö ihminen henki vai ei. No sitten tähän sanoisin sitten Tuomas Pöystille, että oli erinomainen uutinen tässä se, että kannattaa kiinnittää huomiota siihen, mikä on edullinen tapa toteuttaa. Nythän joskus tämmöisen niin kuin rahan väheneminen voi olla myös niin kuin tilaisuus pohtia sitä, että miten asioita voi toteuttaa ehkä vähän vähemmällä rahalla, saada silti enemmän aikaa. Hetaliitossa taannoin meillä oli semmoinen hanke Kynnysaryn kanssa, silloin Rahisrahoitus oli se meidän ensimmäinen hanke, jossa me silloin luotiin jo mallit siihen tähän hallintamalliin. Ja kun nyt koko ajan kuuluu tästä maasta sitä kitinää, että kun on niin vaikeita, ja me tehtiin jo siihen mallia, ja se on edelleen sieltä kaapista otettavissa, ja nyt tämä sote-ratkaisu antaa erinomaisen mahdollisuuden niin myöskin niin kuin hallinnollisen tehokkuuden lisäämisestä tässä. Kunnathan on hyviä laskemaan niitä kuluja, joita menee niin kuin omasta tilistä ulos, mutta niin kuin sitten mitkä ne kunnan siellä sisäiset kulut on, niin siellä on ehkä huonompi kustannustietoisuus. Ja tässä yhteydessä sanotaan, että päästään varmasti paljon eteenpäin, jos sote-mallissa otetaan nyt vähän keskitettyjä ratkaisuja siihen tähän hallintamalliin. Ja tullaan, siellähän on tämmöinen, niin kuin mä oon sanonut, kuvannut sitä niin, että siellä on tämmöinen hallinnollinen ulkomuseo suoraan Petroskoista vuodelta 72, jossa on helmitaulu ja paperia joskus, ja sitten on tuommoisia lyijykyniä. Ja sillä tavalla hallinnoidaan vaikka palkkahallintoa, niin onhan se selvää, että sieltä on niin kuin paljonkin tehtävissä, ja samalla se parantaa palvelua. Ja siellä on semmoisen pienen digiluokan paikka esimerkiksi. Kiitos Jarmo Tiri, nimittäin veit jalat suustani. Oli pyydetty pientä loppuyhteenvetoa, mutta siellä on kysymys. Täältä Rautiaiselta mun uteliaisuuttani jäi vaivaamaan se, kun kerroit, että on joitakin tilanteita, joissa jonkun tradition tai takia, niin kuin, taikka identiteetin takia säilytetään jotain vähemmän tehokasta toimintamallia. Voiko kertoa yhden esimerkin? Joo, yksi nopeasti kehitelty esimerkki, mihin on nousu ylös ihan rohkeasti vaan. Mihin on törmännyt, koskee esimerkiksi sitä, että miten eri kunnat järjestää vielä kotonaan asuvien vanhusten syrjäseuduilla erityyppiset palvelut. Kunnilla on erinäköisiä traditioita esimerkiksi puulämmitteisissä taloissa asuvien vanhusten kohdalla. Tietyissä kunnissa on sellainen traditio, että sitten kun se vanhus ei enää itse pysty kantamaan niitä halkoja sieltä pihalta sisälle, niin on saavutettu se piste, jolloin niin kuin on aika siirtyä laitokseen, mutta kunta kyllä korvaa sen, että siis jos ei jaksa niitä halkoja itse pilkkoa, niin sitten ne halot pilkotaan. On taas toisia kuntia, jotka on sitä mieltä, että niin kuin niitä halkoja voi kantaa siitä taloon sisäänkin. Kun näitä käytänteitä silleen kattelee, mitä mekin siis tässä syrjäkuntatutkimuksessa kierrettiin eri kunnissa, niin ei näiden taustalla ole mitään muuta kuin traditio. Tietyissä paikassa on tapana tehdä tietyllä tavalla, ja ihmisten oikeuksien toteutumisen kannalta tämä on ehkä sitä aluetta, mihin Tuomas viittasi tällä harkinnalla, siis johonkin pitää piirtää se viiva, että niin kuin mikä harkitaan hyväksi ja mikä huonoksi. Ja siellä on traditiot pienissä paikoissa. Myöskin ehkä meidän oma todellisuutensa on se, että mitä isompaan paikkaan me tullaan, sitä
enemmän se toimii joidenkin muiden asioiden kuin traditioiden pohjalta. Kiitoksia. Pauli, sieltä saa kysyä. Jan Hänninen, ja haluaisin kommentoida hieman kuntien käytäntöjä ja ratifiointeja. Et jos kunnissa on totuttu tiettyihin käytäntöihin, niin sitten niihin on suunnattoman vaikea saada muutoksia aikaan. Puhun valtuutettuna asiasta. Hyvin puhuttu. Kiitoksia. Jos teille sopii, niin oliko nyt Tuula Haatainen vai kuka? Sana kulttuurikin on mainittu tässä iltapäivässä, antoisessa iltapäivässä tänään. Sopinee, että päätän tämän seminaarin lainaten Violetta Parraa. Kaikille ehkä tuttu, elämälle kiitos. Nimittäin Merja Heikkonen puhui ilosta ja surusta niin terveillä kuin vähän vähemmän terveillä. Ja tämähän menee näin, että elämälle kiitos. Sain siltä paljon, kun sain siltä itkun ja sen vierelle naurun. Nyt erotan selvään onnen ja tuskan, jokaisen maljan läikkyvän pohjan. Kiitos, että olitte.